AFS recording number 2393, side B, strips 1 and 2. Tää yönä käymään siellä kromissa kuuntelin päivää. Mitä lintu sekki laulaa, metsän kanatki ne pauaa. Ja mun sydämeni etsi lepua ja rauhaa. Katson minä vaan alas vetten puoleen. Näin rannalla tytön kaunin ja nuoren, joka istuu ja itkii, katsoo aaltoja pitkin. Hänen sydämensä oli surullinen joka hetki. Mitä itket sä raukka rannalta yksin? Ja sun silmissä tivetet vyöryi nytkin. Mikä tuska ja vaiva, se sinun sydäntäsi kaivaa, kun ei sydämesi anna yölläkään hoivaa. Sepä suru minua jo vaivaa, kun ei tule koskaan takaisin se laivaa, jossa kultaani kulki, poikki aaltojen julki. Ja se jätti minun suru sydämeen sulki. Minä ototellut olen viikkoa kaksi, aivan turhaan ei näy sitä tulevaksi. Mikä mahtaa ne olla, jopa taisi se kuolla, taikko vankina meren toisella puolen. Ja se katsatti vään alas vetten puoleen, näki alloilla pilven punertavan sieltä. Pilvi ei ollut lainkaan, et tunsi kultansa laivan. Ylistetty nyt Herra luoja maan ja taivaan. Pilvi ei ollut lainkaan. Se tunsi kultansa laivan, ylistetty nyt Herra luoja maa ja taivaan. Minä lujulan tästä on se. Oi, löytää diskontti tästä. Where? Oh, Daulien. Mä en roterisin näin. Is it a true song? Hey, is it true, that song, you think? I don't know. Kaikille se on tuttu, tämä tosi juttu, Andersson, niin se on kyllä merimies. Ei mikään minunlainen reilu suomalainen, toista löydy kukaan tie. Minä rennosti elän eläitäni, lemmi vaikka mitä minä tyttären vain näin. Vuotta on mun surra, mä elän 100 vuotta, joten sitä ennen kuole. You and I like the same kind of hearing. Lehtimetsän siimeksessä on lintu lauleskellu. Ja lehtimetsän siimeksessä on lintu lauleskellu. Sinua panetti poika ole rakastellu. Ja sinua panetti poika ole rakastellu. Vaikka olen köyhä halpa, niin rakkaus ei puutu. Ja vaikka olen köyhä halpa, niin rakkaus ei puutu.
Niitä loistaa rinnalla kurpimassa ruusu. Ja niitä loistaa rinnalla kurpimassa ruusu. Ja kaataja se matala ja ei se kukke, se kukke, se kukke, se kukke.